Tällä kertaa ollaan täällä Ruotsissa, Etelä-Ruotsissa kuusipeuran jahissa ja saadaan sitten myös villisikaa ja saksahirveä ampua. Ensimmäinen kytis, tämmönen aukko kytis, siinä on ruokaa tuossa tiellä ja sokerijuurikasta. Siitä kun kymmenkunta peuraa lähti tuosta kun tultiin. Toivotaan, että ne palais takaisin tuohon. Niin, mitä? Mulla on tämmönen rukkilavapassi täällä. Katsotaan, tulisiko ne vielä takaisin ne peurat. 3-4 päivää pitäisi täällä metästellä. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Pysykää jyvällä ja tilatkaa kanaa. Pari peuraa tuolta. Lähdetään kahta. Oi pojat, sieltä se löytyi. Komia pukki. Nyt on saatu peura kyytiin ja lähdetään keräämään porukkaa kyytiin. Kello alkaa olemaan ja sen verran, että kytisaika loppuu täällä. Se loppuu tunti ennen auringonlaskua. Tai eikö tunti auringonlaskun jälkeen. Niin. Kello on nyt 4:30. Tunti sitten on laskenut aurinko. Oli kyllä mahtava päivä ja yksi elämä suurimmista haaveista on toteutunut tänä päivänä. Ei voi muuta kuin kiittää metsän tapia. On hieno päivä. Lähdetään syömään. No niin. Iltakytis 2 ja päästiin tämmöiseen koppiin. Peuraa koitetaan tästä näin. Aika lähellä on tuo ruokila tuossa tässä ja kärsin mölyt. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Joo, siellä on kuuluu viereisestä passista laukaus ja komia läsähdys. Aleksi pääsi vissiin ampumaan. Kuulemma aika iso pukkinuri siellä. Lähdetään kahtoon, miltä siellä passissa näytti. Nyt on iso nuri. Yes. Aivan mahtavaa. Lähdetään kahtaan. Siinä se nyt on.
Ei pysty sanoa. Ei vittu. Lakki päästä. Kyllä yllätti minut. Kameroita en kyllä ruvennut virittelemään enempää. No niin, saa tuommoisen. On kyllä vähän sanaton fiilis. Piti oikein pysähtyä huilaamaan. Otteli sen verran happea täynnä mies, että varmaan joutuu tulla vetokaveriksi. Ei, tää ei oo todellista. Siis ei. Mä kahtoin tuonne pellolle koko ajan, kun siellä Natu kävi tuolla nurkassa ja sitten jotain värkkäsiä sivusilmällä katsoin, että ruokinnalle tuli jotain, niin tämä tuli siihen. Mihin se tuli? Tähän ruokinnalle se tuli jostain täältä näin. Joo. Mä olin tuolla tornissa tuolla takana oikealla ja en kyllä tiedä jääkö kameroille, mutta sinä ei kerennyt kuule miettimään. Joo. Aika komi on. Kiitos, kiitos. Joo, se tuli eilenkin tuohon kohtaan. Mä lämpötähtäimellä kuvasin sitä. On kyllä komia elukka, ei voi muuta sanoa. Eikö oo? Ruvetaan vetopuun. Sä käyt Mattana olla passi. Ei minä.